Joo, tässä taas. No, rajamuureja ja rajavalvontaa lisääntyy EU:n alueella. Ja nähtävästi myös Britanniassa. Tässä on nyt Britannian medioiden mukaan tässä, että sisäministeri on hyväksynyt uuden toimintamallin, että rajaviranomaiset käännyttää Britanniaan pyrkiviä veneitä entistä aggressiivisemmin. Eli tässä on niin kuin tämä kunnon torjuntaa tässä vaiheessa. Saa nähdä, millä tavalla tämä aggressiivisuus näkyy. Ranskassa ei olla innostuttu asiasta sinänsä, että tämä lisää onnettomuuksia ja luultavasti sitten no, ihmisten menetyksiä ja muita vastaavia. Mutta tämä on normaali tilanne, missä nyt oikein on. Salakuljettajat ja muut yrittää saada ihmisiä, Englantiin sinänsä. No, ihmiset haluaa sinne. Britanniaa ja muitakaan. Ne arvelee, että siellä on jonkinlaiset paremmat mahdollisuudet kuin Ranskassa sinänsä. Ainakin jotkut uskoa. Ja Ranska tietysti saa, se sietää niitä, kun ne, niin kauan kuin ihmiset on läpikulkumatkalla, ne ei kuluta Ranskan resursseja. Ranskassakin on kova tilanne, koska sielläkin presidentti Macron on joutunut aika oikeistolaista puhetta pitämään sen takia, että se pystyisi samaan äänestäjiä koko, että se varmistaisi uudelleenvalinta. Kun maahanmuuttovastaiset puolueet, oikeistopuolueet etupäässä nousee, joten heidänkin on pakko ottaa tämä maahanmuuttovastaisuus vahvemmin. Ja sille tulee ongelmia, jos se purkaantumistie Britanniaan menee kiinni tässä vaiheessa. Eli tässä on niin kuin Britannian hallitus tarkoitus estää kai salakuljettajien tienestit sinänsä, että tämä on, suljetaan kaikki mahdollisesti, ettei ainakaan rikolliset ja muut vastaavat saa tuloja tällä tavalla. Ja tämä on kyllä vähän kiistanalle tietyllä tavalla, että Britanniaan ei pääsisi ilman lupaa, että se olisi rikollista tässä vaiheessa. No, laiton maahanmuutto ja niin sanoisin, no on se tietyllä tavalla rikollista. Mutta katsotaan, millä tavalla se alkaa vahvistaa tätä sääntöä. Jos kovemmat keinot on sallittuja, saa nähdä, mitä ne lähtee oikeasti tekemään. Mä rupesin äkkiä miettimään niitä, mitä ollaan nykyisin väestönhallintaa kehitetty, mistä on vuosia puhuttu Yhdysvaltain armeijan niin kuin sellaisia mikroaaltosäteilyjä, että ihmiset tuntee kovaa kipua tai kovaa ääntä, että ne joutuu kääntymään ja menemään pois oikeasti. Saa nähdä, aiotaanko tällaisia käyttää. Vai siirrytäänkö siihen vuosituhansien takaisin menetelmiin, että ammutaan jollain vähän, joka on oikeasti vaarallista. Eli se olisi aika karua sinänsä. Vielä siihen ei mennä, mutta eiköhän jotain muuta keksitä sinänsä. Eli tämä on nyt se tilanne. Ja Ranska on myös se, että kun rahallinen tuki Britannialta, joka on maksanut siitä, että partioinnista ja muusta vastaava. Eli Ranska yrittää nyt vastustaa, kun se ei hyväksy, että tämä tilanne, koska kansainvälisiä lakeja pitäisi kunnioittaa ja että se yrittää kiristää vielä rahalakia tässä vaiheessa. Niin, ja tämä siirtolaisveneen onnettomuudet varmasti lisääntyy tässä vaiheessa. Eli saa nähdä, ihmiset jää siihen Englannin kanaaliin sitten, ja se ei ole hauska tilanne tässä vaiheessa kenellekään. Eli sotkua on tulossa. Mitä nyt voi, no, tämä on odotettu. Ja tämä tulee varmasti jatkumaan. Ja luultavasti Välimerellä alkaa jatkua jossain määrin varmasti myös tämä sama juttu. Siihen asti, kun pandemia rauhoittuu sinänsä. Ja tämähän onkin mielenkiintoista. Eikö pitäisi oikeasti kansainvälisen pandemia-aikaa pitäisi vähän selville, että ketkä ihmiset liikkuu rajojen yli tai ja mihin? Eikö tämäkin olisi aika hyödyllinen tieto tietää? Eli kai tämä pandemia on tietyllä tavalla ohi, koska tästä ei olla nyt niin huolissa. Sotkua tulee. Tässä kaikki. Jatkuu.